Mikko Roisto Takala, voidaan jopa sanoa, että olet Toijalan kasvatti. Millä mielin lähdetään Leijonan kaatoon? Yhdellä mielin lähdetään. Että tietysti vähän rikkonaiset viikot ollut tässä, kun majutauko oli ja sieltä meillä oli paljon porukkaa, mutta hyvillä mieli kuitenkin. Viime kaudella Ilvespaidassa olit tiputtamassa pudotuspeleissä Leijonia. Toistuuko sama tänä vuonna? No, paikan tulee kyllä. Että itse luottamus on kohdillaan ja viime kaudelta on hyviä muistoja Leijonan kaadosta, niin samaa rataa jatketaan tänä vuonna. GFT kaatui voitoin 3-1. Mitä luulet, että miten nyt Leijona-peleissä tulee käymään? No Toijalassa on tietysti aika pieni aski verrattuna Monnariin, mutta eiköhän me siitä lähdetä, että voitetaan tietysti kotiottelun, niin vierasvoitto haetaan ja 3 poikki. Kiitoksia ja tsemppiä peleihin. Kiitos paljon.